Bella haistui ton ketun kaukaa. Siinä se vaan. Se on niin rupusen näköinen, että ei se varmaan mitään muuta kuin on. Rapsuttelee siinä. Tuossa on vähän paremman näköinen jälleen. Tuo. No. Ajetaanko se pois? Katsotaan lähteekö kettu pää kolmantena. Ai ai, hui hui. Mene, hush! Hush hush! Mene! Ei se mihinkään, kattelee vaan. Antaa katella, mikä siinä? Upea elukka. Tai no. Aika likaisen harmaa se. Bella, tosta. Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Taustasta. Näetkö sen Bella? Tuolla. Ei se kaukana ole. Ei se nyt kimppuukaan viitti hyökätä. Katsoo vähän, että saisiko tosta ruokaa. Ehkä me mennään pois. Se ei ole niin pelokas ollenkaan. Kyllä se voi kimppuukin tulla, niin mennään pois. Annetaan se olla. Tää on kuitenkin enemmän sen paikka. No.